Heikki Kulta Lewis Hamilton käynnisti viidennen mestaruutensa jahtaamisen yhdellä uransa parhaista aika-ajokierroksista. Mercedeksen brittitähti rohmusi jo seitsemännen paalupaikkansa Australiassa. Yhteensä ykkösruutuja on jo 73. Hamilton on ollut paalulla nyt nykyisen hybridiajan kaikissa Australian kisoissa, kun starttaa sunnuntaina viidennen kerran ykköspaikalla. Mestari olisi mieluusti nähnyt tallikaverinsa Valtteri Bottaksen eturivissä vierellään, kun nyt hänellä on vastapelureina kaksi nopeaa Ferraria. Toisin sanoen kysyi paalumieheltä, kuinka pettynyt tämä on, kun tallikaveri ei ole hänen rinnallaan lähtöruudukossa. En kylläkään ole paljon sitä ajatellut, mutta tietenkin tiedän, miten kovasti Valtteri on tehnyt töitä, ja tiedän sen tuskan, jota hän parhaillaan tuntee. Valtteri kyllä toipuu siitä pettymyksestä pian. Hän ajoi täällä hyvät harjoitukset ja hän on satsannut paljon kasvuunsa kuljettajana ja tämän tiimin jäsenenä. Ehdottomasti se tilanne oli epäonnekas, mutta luotan siihen, että sieltä hän taas iskee takaisin aika nopsaan, Hamilton tuumaili. Myös tallipäällikkö Toto Wolff katsoi, että Bottas nousee kisan aikana parantamaan Mercedeksen asemia Ferrareita vastaan.